Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me arvostellaan kaikki legendary-itemit ja laitetaan ne tier-listiin sen mukaan, että kuinka hyviä ne on. Sitä ennen mä avaan tän sipsipussin. Tässä vaiheessa mä oon saanut hyvää juhannusta myös, koska tänään on tosiaan siis perjantai 20. päivä. Mutta eiköhän sitten aloittaa tää tier-lista. Lähdetään täältä päin liikkeelle. Täällä on tää Whip of Truth, vai mikä onkaan. Whip of Truth on vähän semmonen ehkä kaikista näistä antiklimaattisin legendary-itemi, koska tää näyttää vaan jotain kultaiselta tämmöseltä ruoskalta. Että kaikista legendary-itemistä tää on kyllä musta kaikista antiklimaattisin, että joo. Legendary Whipin mä laitan itse ainakin C-tieriin. Sitten meillä on seuraavana tässä Legendary Bot. Legendary Bot on yksi niistä itemistä, mitkä oikeasti tuntuu legendarisilta. Legendary Bot on musta ainakin se on musta ihan hienoa ja se on monen unelma-itemikin varmasti. Tää tekee susta mun mielestä 2 kertaa isomman kuin normi tyypin. Eli tää on ihan semmonen semi-ok, mutta ei kuitenkaan se, minkä mä hankkisin ekana. Mä sanoisin ainakin, että Legendary Bot menee A-tieriin. No Legendary Wizard on vähän semmonen mielenkiintoinen, koska tää ei periaatteessa ole Legendary-itemi, mutta sä tarvit sitä, että sä saat nää kaikki itemit. Joten sen on pakko olla jossain täällä. Mutta kyllä se on pakko olla S-tier, jos sä saat sillä nää kaikki itemit. Sitten täällä on Legendary Wingsit. Nää on mun mielestä, mun muistaakseni nää oli aika kalliit. Mä en nyt ihan tarkkaan muista, että kuinka kalliit nää oli, mutta aika kalliit nää mun muistaakseni oli. Nää on oikeesti semmoset tosi legendaarisen tuntuiset. Nää on isot, hienot. Tai siis jos sä tuut johonkin maahan, niin sen kyllä näkee, että sulla on nämä. Ja se kyllä herättää huomiota, koska nää on tosi isot ja tällaisia ei oo samanlaisia pelissä. Itse mä ehkä laitan nää A-tieriin, mutta Legendary Botin edelle. Sitten meillä on seuraavana tää Legendary Owl. Legendary Owl on vähän semmonen... No tää on oikeesti ihan hieno. Se on semmonen iso pöllö. Mutta siinä on vaan se ongelma, että siihen tulee se mun mielestä semmonen maski naamalle. Niin se ei oo musta hirveän hieno se maski. Että jos sitä maskia ei olisi, jos se olisi vaikka itemi, joka meisi käteen, niin se olisi hieno. Silleen. Et siis se ehkä voisi olla jossain tässä. Mut kyllä se maski sen verran vaikuttaa, että se on C-tierin ykkösenä. Tää taitaa olla mun mielestä Legendary-tittele, olisko? No, tää on semmonen ehkä, minkä tämähän tarvii Grow Awardin, eli tää todellakin on mihin oikeesti tarvii PGL ja tää on musta aika vörtti. Et kyllä mä nyt sanoisin, että mä en keksi tästä silleen huono sanottaa, että kyllä se on S-tier. Sitten Legendary Katana ei näe hirveän usein ainakaan mun mielestä, mutta Legendary Katana, mun mielestä tää on oikeesti aika hieno. Mä tykkään ite Legendary Katanasta, tää on ehkä hankkisin 3. tämän itemin, sanotaanko näin. Mä sanoisin, että tää on ehkä A-tierin tokana. Sitten oliks nähnyt ne ihmeen Legendary Dragon Knight Wings vai mikä se olika? Jos näitä tyyppiä vertaisit näihin, niin ehkä legendaarisemmalta tuntuu nämä Legendary Wingsit. No mä en tiedä mitä mä meinaan sillä, mutta kyllä hienolta nää näyttää ja legendaariselta nää tuntuu, mutta enemmän nämä. Että kyllä mä sanoisin, että Legendary Wingsit, niin ne on paremmat kuin nämä Legendary Dragon Knight Wingsit. Mutta kyllä mä sanoisin, että jossain vaiheessa ennen näitä tää hankitaan näitä. Että kyllä tää mun mielestä on B-tieriin ehkä. Mun muistaakseni tämä oli Legendary Destroyer nimeltään. Taitaa olla ehkä uusin tai toiseksi uusin. Tää on ehkä semmonen, mitä mä en hankkis en mä nyt vikana, mutta en ekana. Ja kyllä mä nyt sanoisin, että tää ei oo hirveän hieno. Tää on aika kömpelön näköinen. Iso tää on, mutta vähän ehkä kömpelön näköinen, koska Legendary Bot se on iso, mut se ei oo kömpelö. Tää näyttää kömpelöltä tämä. Kyllä mä sanoisin, että
tämä menee ehkä B-tieriin. Sitten täällä on enää jäljellä Legendary Dragon, ja nyt mä sanon teille faktaa, eli Legendary Dragon on tämän pelin paras Legendary item, tää on hienoin, tää on iso, tää on legendaarisen tuntunen, tää on semmonen, että kun sä saat tän, niin sen kyllä näkee, että sulla on tämä. Ja mä haluaisin oikeasti joskus saada tämän, mulla ei ole tätä vielä. Mutta se, että milloin tuun saamaan ja tulenko edes saamaan, niin sitä mä en tiedä. Mutta mä toivon edes joskus, koska tämä on mun unelma-itemi ollut pitkään tässä pelissä ja mä haluaisin joskus saada tämän. Tää on peli hienoin legendary-itemi, joten laitetaan se suoraan tonne S-tierin ykköseksi. Ja tässä näemme mun legendary item tierlistin. Jos te olette eri mieltä, niin olkaa vaan. Tää on mun tierlisti ja mun mielipide. Te saa olla oma mielipide. Ja saatte sanoa kommenteissa, jos esimerkiksi teillä on lemppari tämä, vaikka tämä tai tämä tai tämä. Että te ei saa kyllä olla oma mielipide, mutta tää on mun tierlisti. Jos te olette enemmän näitä tierlist-videoita, niin tykätkää videosta ja tilatkaa kanava. Ja mennään seuraavassa videossa. Se on moro.